Meillähän on käyttöönotoissa mukana useita projektipäälliköitä, kenellä on pitkä kokemus tilitoimistosta, eli ovat olleet kirjanpitäjä itsekin. Tämän tausta ja kokemuksen merkitys tulee jo ihan sieltä rekrytointivaiheesta, kun uusia ihmisiä haetaan meille töihin. Se on meille ihan avainjuttu, että on riittävä kokemus kirjanpidosta ja ihan siitä tilitoimiston arjesta. Sillähän ei sinänsä ole juuri merkitystä, että mitä järjestelmiä tuleva projektipäällikkö on tilitoimistossa käyttänyt. Järjestelmähän voi aina opettaa kenelle tahansa, mutta sitä tilitoimiston arkea ja siellä osattavia asioita ja tilitoimiston vuosirytmiä, ne täytyy tulla melkein sieltä selkäytimestä. Kyllähän se projektipäällikkö pystyy ihan eri tavalla huomioimaan tilitoimiston käyttöönotossa tarvittavia asioita, kun tietää itse ne asiat ihan perstuntumalta. Ja siinä kun kartoitetaan uuden tilitoimistoehdokkaan kanssa sitä, että voisiko meistä olla hyötyä tilitoimistolle, niin ei puhuta pelkästään järjestelmästä tai maestron käytöstä. Kyllä se on hyvin paljon sitä, että ammattilaiset juttelee toisten ammattilaisten kanssa siitä, että miten siellä tilitoimistossa asiat nyt tehdään ja miten niitä haluttaisiin ehkä jatkossa tehdä. Tai mitä pullonkauloja siinä nykyisessä toiminnassa on, tai mitä pullonkauloja tulee jo ihan sen nykyisen järjestelmän takia. Aika nopeasti siinä löytyy se yhteinen sävel, kun puhutaan samaa kieltä ja samoista asioista, eli kun ei tarvitse erikseen perustella, että miksi tilinpäätös tehdään määrätyllä tavalla, tai jos lasketaan palkkoja, niin minkälaisia sopimuksia siellä voi tulla vastaan. Nämä asiat on meidän projektipäälliköillä ihan sitä jokapäiväistä peruskauraa. Ja tietysti kun tiedetään ja tunnetaan ne tilitoimiston rutiinit, niin tiedetään myös, mihin siinä käyttöönotossa tulee varautua. Ja ihan samalla tavalla, kun ei näitä tilitoimistojärjestelmiäkään Suomessa niin paljon ole, niin me tunnetaan tietysti myös nämä meidän kilpailijat. Ja meidän projektipäälliköt on käyttäneet suurin piirtein niitä kaikkea ja sitä kautta tiedetään kaikkien järjestelmien väliset erot. Eli miten mikäkin asia tehdään missäkin järjestelmässä. Ja osataan kertoa uudelle tilitoimistoasiakkaalle, miten asiat muuttuu ja pystytään keskustelemaan niistä etukäteen tilitoimistoyrittäjän tai kirjanpitäjien kanssa. Ja nähdään samalla tietysti etukäteen jo se, miten moni asia voitaisiin jatkossa tehdä hiukan tehokkaammin ja missä sitä aikaa säästyisi eniten.